mitä esimerkiksi virkapohjassa oli esitetty. Te olette vastustaneet jokaista säästöä, joka ainutta. Ja sitten te olette mukaan huolissanne velkaantumisesta. Ei voi samaan aikaan tehdä molempia. Lisäksi te loppujen lopuksi tulette kannattamaan hallituksen tekemiä ehdotuksia. Kiitoksia. Edustaja Lindtman, olkaa hyvä. Arvoisa puhemies, hyvä pääministeri, ette te nyt tästä noin helpolla pääse. Fakta on se, että kun te sanotte, että heikoimmilta ei leikata, niin kertokaa, että tämä vanhusten kotihoitoon kohdistama säästö, joka tarkoittaa 700 000 käyntiä, niin mikä siis niistä on mahdollisuus hoitaa etänä? Suihkutus, lääkkeiden jako, siivous. Miten on mahdollista, että keneltäkään vanhukselta ei leikata, kun te olette täältä kotihoidosta säästää näin paljon? Mutta kysymys kuuluu, johon te ette vastanneet, arvoisa pääministeri. Te lupasitte kertoa nämä säästöt eduskunnalle, kaikki ne yksityiskohtineen, hyvissä ajoin ennen vaaleja. Ja nyt olette saaneet listan, jossa hädin tuskin saadaan 10 miljoonia kasaan, mutta edelleen piilotatte 100 miljoonaa euroa. Ette kerro. Arvoisa pääministeri, miksi ette suostu näitä leikkauksia kertomaan suomalaisille ennen vaaleja, kuten eduskunnan edessä lupasitte? Kiitoksia, pääministeri Orpo. Pääministeri. Kysymys oli osoitettu pääministerille. Arvoisa puhemies, ministeri Grahn-Laasonen voi täydentää sekä listaa siitä, että miten me näitä säästöjä teemme, miten me niitä kohdennamme. Kyllä, vuodesta 2027 alkaen tulee 50 miljoonaa leikkaus ja seuraavista vuosista 100 miljoonaa leikkaus sosiaalihuoltoon. Se on 10 miljardin kokonaisuus. Se on 10 miljardin kokonaisuus, tämä on 1 prosenttiyksikkö, jonka me haluamme ja pyritämme löydämme sieltä säästöjä. Me haluamme valmistella se huolella. Kysymys on vuodesta 2027. Me haluamme, että eduskunta pääsee käsittelemään tätä lain uudistusta. Katsotaan yksityiskohdat. Se on 1 prosentti 10 miljardin kokonaisuudesta ja tämä on riittävä taso tässä vaiheessa. Muut yksityiskohdat jopa miljoonien tasolla tästä noin 150-160 miljoonan kokonaispaketista löytyy tänään annetusta tiedotteesta. Te olette saaneet riittävät tiedot. Kiitoksia. Edustaja Malm, olkaa hyvä. Arvoisa herra puhemies, kun tässä tätä keskustelua kuuntelee ja kierretään kun kissa kuumaa puuroa sitä, mitä jätetään kertomatta. Mutta kun sote-leikkaukset ei ole se ainut hallituksen pimittämä asia, vaan siellä on myös opetus- ja kulttuuripuolella yhteensä 75 miljoonan euron säästö. Ja kun te olette luvanneet, että ammatillisesta koulutuksesta ei leikata, se on erityissuojeluksessa, niin pitääkö tämä paikkaansa? Kun te olette jo nyt tehneet merkittävät leikkaukset, mistä me tulevaisuudessa saamme niitä suihkuttajia, lääkkeenjakajia, heitä, jotka niitä kotikäyntejä tekee? Vai onko niin, pääministeri Orpo, että te todellakin pidätte näitä jemmaleikkauksia takataskussanne, ettekä suostu kertomaan, mistä opetuspuolelta leikkaatte nämä 75 miljoonaa? Onko tämä jälleen yksi jättisumutus, pääministeri Orpo? Esitetty pääministerille. Arvoisa puhemies, mitä tulee OKM:n osalta budjettivalmisteluun, niin sitä tehdään normaalijärjestyksessä ja kehysriihessä tehdään päätöksiä. Ja tämä on normaali järjestyksessä. Me halusimme tuoda tämän sote-kokonaisuuden eduskunnalle, koska mielestäni se on niin suuri kysymys ja siitä on käyty täällä keskustelua